No niin, hyvää iltaa koululaiset, lukiolaiset ja kaikki muut. Täällä on nytten Suutarilan yläasteen pikkujoulujuhla menossa. Jee! Yeah! Ja mä oon nyt tosi hermostunut, niin kuin varmaan kaikki huomaa. Mä oon nimittäin luonut pitää täällä puheen. Ja sen takia, että meidän bändi täyttää nyt 15 vuotta. Me aloitettiin täällä samassa salissa 15 vuotta sitten. Mutta tässä salissa on tapahtunut myös jotain muuta jännää 14,5 vuotta sitten. Nimittäin täällä koulussa oli... Olkaa hiljaa, minulla on asiaa. Tämä ei ole nyt siis, me ei olla nyt biologian tunnilla, vaan nyt ollaan kuuntelemassa mun puhetta. Ei parempi olla hiljaa. 14,5 vuotta sitten täällä, tässä salissa oli myös lava, ja täällä oli esiintymässä sellainen joku poliisikonstaapeli, joka piti semmoisen esitelmän, oli piirtoheittimet ja kaikki, ja siinä hän kertoi niin kuin eri huumausaineista. Ja silloin koko koulu oli kutsuttu tähän saliin, ja ne oli jotenkin järjestänyt sen niin, että sen poliisikonstaapelin puhe tuli myös tänne keskusradioon, koulun keskusradioon. Ja se oli aamulla johonkin 10 aikaan tää konstaapeli esiintymässä. Ja mäkin olin siellä kuuntelemassa, ja sitten sen jälkeen me oltiin välitunnilla, ja satuttiin niinku kävelemään tänne jumppasaliin, ja huomattiin sitten, että mentiin koputtelemaan sitä mikkiä, mikä oli siinä lavalla, ja huomattiin, että hei, tää on edelleen siellä keskusradiossa tää mikrofoni, että nythän tässä voisi tehdä jotain niinku hauskaa, sanoa jotain, kaikki kuulee sen tuon luokissa, ja keräsin vähän rohkeutta siinä, kävelin siihen mikille, ja huomio, Suutarilan yläasteella ja lukiolla, kaikilla oppilailla on loppupäivä vapaata, ja luokista kuului yeah! Ja oppilaat lähti ryntäilemään ulos koulusta. Mä jouduin rehtorin puhutteluun, kuten arvata saattaa. Ja, no, se oli suurin piirtein ainoa kerta, kun mä jouduin rehtorin puhutteluun. Ja mä menin sitten sinne rehtorin kansliaan. Ja rehtori sitten kysyi multa, että no, miksi sä teit noin? Ja mä vaan joudun vastaamaan, että no koska se mikki oli siinä ja kyllähän niin kuin kaikkea tämmöistä kuuluu koulussa tehdä. Ja se oli vähän tyytymätön, mutta en saanut kuitenkaan mitään fyysistä rangaistusta. Anteeksi? No en tiedä. Tää oli vähän erilaista 15 vuotta sitten, mutta mä olen kovan kurin kannalla koulussa, eli käyttäytykää kunnolla. Joo, mulla on tämmönen oikein muistilista, mitä kaikkea mun täytyy tässä sanoa tämän puheen aikana. Ja näin on käynyt meille itse asiassa useammallekin bändin jäsenelle, että heti kun on sovittu, että me tullaan soittamaan täällä koulun jumppasalissa keikka, niin meille kaikille kasvoi finnejä naamat täyteen. Se varmaan kuuluu jotenkin tähän ikään. Käveltiin tuolla käytävällä, mietittiin, että mitä kaikkea. Se on aika hirveetä toi teini-iässä kasvaminen ja koulun käyminen. Ja siinä tosiaan muun muassa finnejä kuuluu siihen. Sitten tuolla on tuolla koulun tuolla toisessa päässä, siellä on semmoinen köksän luokka, missä mä muistan, että me otettiin valinnaisiksi aineiksi köksää sen takia, että se kuulosti niin kuin niin jotenkin rennolta, että siellä mennään vähän köksää ja sitten tehdään siellä jotain ruokaa ja hengaillaan, että se oli semmoinen niin kuin kannatti valita köksää mieluummin kuin jotain ranskaa tai tälleen, että pääsee vähän helpommalla. Sitten se köksän luokassa aina pojat, niin kuin niillä oli se bravuuri oli se, että silloin kun se maikka ei kato, niin ne menee sinne kaapille ja varastaa sieltä ananaspurkkeja. Ja sitten ne söi niitä salaa siellä jossain nurkassa, koska ne köksän maikat on vähän semmosia jotenkin hentoja ja sellaisia naisellisia. Ne ei niinku oikein jaksa juosta siellä poikien perässä ja korjata niiden tihutöitä. Muistilista. Mitäs tämän sanotaan?
Niin, tämä on oikeastaan äidinkielen esitelmä, mitä mä oon tässä parhaillaan pitämässä teille. Eli toisin sanoen, mä oon oppinut täällä koulussa varmaan jotain. Mä oon oppinut täällä muun muassa, miten kirjoitetaan, miten oikein kirjoitetaan sydämessä. Esimerkiksi siihen laitetaan vain yksi M. Kannattaa muistaa, että tulee vähän punakynää sinne aineisiin. Mä oon oppinut hitsaamaan. Tuolla on myös veistoluokka. Se oli yksi mun suosikki juttuja ja mä edelleen teen jotain puukäsitöitä ja tällaisia. Ja tietysti mä oon oppinut, että miten vältellään vaikeuksia ja ehkä kaikista tärkeimpänä se, että mä oon oppinut sen, että kouluun mennään joka päivä ja sillä tavalla asioita opitaan. Mä en tiedä, onko oikeastaan mitään niistä asioista, mitä mä oon koulussa varsinaisesti kirjasta lukenut tai muuten oppinut, niin onko niistä ollut mitään hyötyä mun elämässä? Tuskin, koska me ollaan siis ajauduttu tämmöiseen elämäntilanteeseen, missä me soitetaan musiikkia työksemme. Muistilista, auta minua. Joo, seuraava itse asiassa. Niin, no me ollaan siis eletty sellaista elämää, että koulu ei ole välttämättä niin tärkeä meille, mutta mä oon ihminen, joka aina välillä sättii tätä suomalaista koululaitosta. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että mä koen ehkä, että mä oon vähän turhaa käynyt koulussa ja yrittänyt olla hirveän hyvä siellä, mutta ehkä tässä on jotain hyvääkin. Onhan tuolla näsentään ruokkinut meidät joka päivä, kun me ollaan tultu kouluun ja näin. Kyllä koulussa on se tietysti hyvä, että kun tulee kouluun, niin siellä on kaikenlaisia ihmisiä, että me ei voida välttyä niin kuin tapaamasta jotain kansanosia. Ja mä itse asiassa naureskelin, kun mun naapurilla on 14-vuotias tytär, ja se oli tuolta Kulosaaren yhteiskoulusta tuonut semmoisen valokuvan, missä oli kaikki sen koulun oppilaat. Ja mä katsoin sitä kuvaa ja niin kuin havaitsin, että mä oon itse ollut just samanlainen siihen aikaan, mutta siis tavallaan siinä oli jotain aika järkyttävää, koska siinä kuvassa siinä on kaikki tietysti jätkiä, jotka näyttää keskariin sinne kameraa ja joku mimmi siellä esittelee melkein tissejään ja tällaista. Ja sit mä oon ihan silleen, että nämä on niinku suomalaisia, joiden käsiin me annetaan tää meidän niinku Suomi, meidän rakas Suomemme kohta piakkoin ja toivottavasti ne vähän tsemppaa. Muuten meidän käy huonosti. Mä haluan kertoa vielä, mä en tiedä kuinka paljon mulle annettiin aikaa tähän puheeseen, mutta vähän aikaa sitten me tavattiin lentokentällä. Oltiinko me menossa esiintymään jonnekin Saksaan tai Espanjaan ja lentokentällä tavattiin yksi semmonen vähän juopunut semmonen liikemiestyyppinen hahmo, joka oli myös, eikö se taisi olla niin, että se meni johonkin Sveitsiin se lento ensiksi. Ja siellä oli semmoinen mies, se oli hirveän täynnä se aamulla, lentokenttä on niin kuin Helsinki-Vantaa aika täynnä. Ja sitten me yleensä halutaan mennä ottaa kuppi kahvia ja croissantit siinä aamulla. Sitten siinä ei ollut kuitenkaan vapaita istuimia yhtään, oli vaan tämä yksi pöytä, missä oli se ukko joi lonkero siinä. Sitten se oli hirveän puhelijalla tuulella ja se tietysti niin kuin jotenkin tajus, että me ollaan tää bändi, ja se rupesi juttelemaan meille vähän niinku jollekin vanhoille frendeille silleen, että hei, että teillä on se tosi makea biisi, ja hei muuten, mitäs teitte tossa viime viikonloppuun, että mä olin tuolla bailaamassa da-da-da-da-da, ja me oltiin ihan silleen, että kukaan ei ollut oikein vielä hereilkään, ja se on ehkä tämmöstä niinku julkisuuden varjopuoli, että kaikki ihmiset luulee, että ne niinku tuntee sut hirveän hyvin, jos ne on nähnyt sut jossain televisiossa tai lukenut jotain haastatteluja, ja näin on käynyt kyllä miljoonat kerrat, mutta toisaalta se on ihan kivaa, koska silloin voi tavata myös ihmisiä, jotka on ihan mielenkiintoisia ja mukavia. No anyway, mä jotenkin yritin irtautua siitä porukasta, mä menin johonkin muualle istumaan, ja että mä joutuis kuuntelemaan se juopuneen liikemiehen juttuja, mutta myöhemmin sitten me mentiin sinne lentokoneeseen, sinne mentiin semmoisella bussilla, se oli niinku semmoinen bussikuljetuskoneelle, ja sitten se